Eli seuraava harjoite liittyisi backswingiin oikeastaan, miten saataisiin sieltä sellainen kehon luonnollinen liike ja kierto. Ja moni kokee se aika haastavaksi, että mietitään liikaa, että pitäisi olla käsillä kuinka paljon liikettä ja kuinka paljon ylävartalosta ja muuta. Eli liittyen tähän selkärangan toimintaan, niin yksi hyvä harjoite on, että otetaan tällainen hyvä suunnilleen lantionlevyinen normaali seisoma-asento, laittaa olkapäät tuohon, tai kädet olkapäälle ristiin, otetaan pieni etunoja ja alkuasennon kulma. Sen jälkeen ajatellaan, että tuolta vaikka toisen kerroksen parvekkeet vähän tuolta oikealta takaviistosta joku hiikkasi nimen, käännytään katsoa sinne, kuka siellä on. Ja tässä olisi oikeastaan se, mitä tapahtuu kehossa backswingissä. Eli kaikissa yksinkerrossa käännytään sinne katsomaan, niin silloin sieltä tulee sopivassa suhteessa kaikkia pieniä. Eli jos toisesta suunnasta vielä näyttää, haetaan eka hyvä alkuasennon kulma ja sitten käännetään katsoa sinne takaviistoon vähän ylös ja silloin myöskin toi pysyy kulma. Katsotaan, ettei noustaisi ylös, vaan pidetään selän kulma, mutta käännytään katsomaan ja sitten katse tonne alas.